Terve ja häveli ja huomenta puas koko Tampereelle ja YouTubelle. Se on Tuomisen Risse, eli Risse Aappena tästä videoimasta huomen matkaansa. Ja siellä se on tukka pystyttä tieto. Tää on se hattimakin kesäretkellä, mutta sehän sopii hyvin uomutunnelmaa. Hyvää huomenta myös jokaisen Hattimatti tätille, joka on mun aika sitouteen. Joo, mutta terhakka oua mua mies, tässä on oikein ihana tuo kelissä. Oi, vesisadeet on ja muuten vaan tuottelemassa. Siinä meni kyttäläkikkot ja kittalat. Joo, näin. Viiäkkä taks. Joo, niin saatteessa minä tässä uotteleksi ja autteleksi. Joo, työmatka, toimistohommia, olla eilen jatkon tänäänkin. Sitten on illalla rehevit vielä mennään Hanin Teerasin kanssa. Mä esittelen märöä, oot tonne jonnekin. Tai jos vaikka Burger Kingin sen ajette, niin jos tunnistatte ja aiotaan sanottavaa asiallista mieluiten, niin sopi sanoo hyvää päivää ja ilistoa. Apina perin hel. Joo, en minä vasta sano mitään, en minä sano sitten kai. No muuta kuin yhteen huomenta ja päivää tuo koko maailman YouTube-laiskansalle. Vai milloin nyt tämä sitten nettiin lattautuu kämpä kuitenkin niin, että on tää Suomen syssy oikein kaunista aikoo. Ruska myös. Ekkoopissa varmaan jossain päin maailmaa. Ja minun mielestä tää on hieno. Suomessa on kauniit kelit ja luonnot ja kaikki. Ja vielä kelepoo eleskellä. Kurvailla poloikko pyörällä hienosti. Joo. Mutta se on Morsankin ja